No niin, rauhaa kaikille. Minä olen Toni Torppa ja tosiaan Raahesta ollaan tuota Annen kanssa. Ollaan nyt kesälomareissulla ja oli kiva tulla käymään täällä Kiteellä. Monesti ollaan katsottu, kun Petri on puhunut täällä Kiteellä. Hyviä puheita ollut Petrille. Niin mulla on aiheena tämä Kristuksen laki ja vähän tätä Jumalan lain luonnetta ja sitä, että mikä laki nykyään on niin kuin voimassa tuota niin Jumalan lain suhteen. Ja mulla on tässä Raamatun paikkoja jonkun verran. Se on hyvä katsoa näitä Raamatun paikkoja, niin tuota, Raamatun kauttahan Jumala puhuu. Niin vaikka jos mä sitten itse puhun vähän ohi, niin ainakin nämä Raamatun paikat sitten voi puhua jokaiselle, niin kuin Herra tahtoo. Niin tuota, Jeesushan sanoi Raamatussa, että hän ei ole tullut kumoamaan lakia, vaan täyttämään niin kuin lain. Ja sitten Raamatussa sanotaan toisessa kohdassa, että pappeuden muuttuessa tapahtui myös lain muutos. Ja Raamattu opettaa, että emme ole ilman Jumalan lakia, vaan olemme Kristuksen laissa. Niin nämä on tämmöisiä, jos ajattelee niin kuin ilman niin kuin Pyhän Hengen voimaa ja sillä näitä kohtia, niin nämä saattaa tuntua hankalilta, että Jeesus on, että hän ei ole tullut niin kuin kumoamaan lakia, mutta kumminkin sitten on tapahtunut lain muutos. Niin näitä haluaisin vähän kahtua tässä ja sitten, että mitä se Jumalan niin kuin laki nyt Uuden liiton aikakautena merkitsee. Ja tästä Jumalan lain luonteesta haluaisin sanoa sitä, että mä näen sillä lailla, että Jumalan niin kuin laki heijastelee Jumalan luonnetta. Ja Raamatussa sanotaan, että Jumala on rakkaus, mutta Jumala on myös vanhurskas tuomari. Niin kuin psalmissa sanotaan, että Jumala, joka vihastuu joka päivä, jos kääntymistä ei tule, niin hän teroittaa miekkansa, jännittää jousensa ja tähtää, sillä hän valmistaa surma-aseet ja tekee nuolensa palaviksi. Niin tässä on heti kaksi tämmöistä ulottuvuutta, että Jumala on rakkaus, mutta hän on myös tämmöinen vanhurskas tuomari, joka sitten ei niin kuin hyväksy sitä, että tuota, niin ihmiset jää pahalle tielle, vaan hän odottaa kääntymystä koko ajan. Ja sitten niin kuin hebrealaiskirjassa sanotaan, tai isä niin kuin todistaa pojastansa Jeesuksesta, että sinä rakastit vanhurskautta ja vihasit laittomuutta. Eli Herra Jeesus niin kuin vihasi laittomuutta. Ja sitten niin kuin ensimmäisessä Johanneksen kirjassa sanotaan, että jokainen, joka tekee synnin, tekee myös laittomuuden. Ja synti on laittomuus. Eli niin kuin tämmöinen syntielämä ja semmoinen laittomuus on sitä, mitä Jumala vihaa. Vaikka Jumala on rakkaus, niin kumminkin Jumala sitten vihaa syntiä, koska synti aina rikkoo ihmistä ja aiheuttaa kaikenlaista pahaa. Niin tuota, Jumala ei ole semmoinen, että se rakastaisi syntiä, vaikka Jumala rakastaa kyllä syntisiä ja haluaa, että ne tulisi niin kuin kääntymykseen. Ja niin kuin sitten psalmissa, ensimmäisessä psalmissa sanotaan, että autua se mies, joka ei vaella jumalattomain neuvossa, eikä astu syntisten teitä, eikä istu, kussa pilkkaajat istuvat, vaan rakastaa Herran lakia ja tutkiskelee hänen lakiansa päivät ja yöt. Niin tässä on mielenkiintoista, kun se sanotaan, että rakastaa Herran lakia. No mitäs Herran laki sitten sanoo? No Jeesukselta tultiin kysymään, että mikä on suurin käsky laissa, niin Jeesus vastasi, että rakasta Herraa sinun Jumalaasi kaikesta sydämestäsi ja kaikesta sielustasi ja kaikesta mielestäsi. Tämä on suurin ja ensimmäinen käsky. Toinen tämän vertainen on rakasta lähimmäistäsi niin kuin itseäsi. Näissä kahdessa käskyssä riippuu kaikki laki ja profeetat. Eli Jumalan laki niin kuin opettaa ihmistä rakastamaan ensiksi Jumalaa kaikesta sydämestä ja mielestä ja niin kuin sielusta ja sitten lähimmästä niin kuin itseäsi. Että näissä kahdessa käskyssä niin kuin riippuu kaikki laki ja profeetat. Tämä on mun mielestä tosi semmoinen
Hienoa. Ja se, että rakastaa Herran lakia, niin kuin tuossa psalmissa sanottiin, niin se Herran lain rakastaminen on silloin Jumalan ja lähimmäisen rakastamista, koska tämä Herran laki opettaa ja neuvoo niin kuin rakastamaan Jumalaa ja lähimmäistä. Ja sitten tuo järjestys on vielä mun mielestä tärkeää, että ensimmäinen käsky on rakastaa Jumalaa. Niin kuin Raamattu opettaa, että Jeesuksen tulee olla meidän niin kuin ensirakkaus. Ja sitten kun me rakastetaan Jumalaa niin kuin kaikesta sydämestä, niin se rakkaus Jumalaan kasvattaa meitä sitten. Ja se tuo sitten meille niin kuin voimaa rakastaa myös lähimmäisiä sen Jumalan rakkauden kautta. Että ei meillä niin kuin omassa lihassa ole voimaa rakastaa niin kuin lähimmäisiä Jumalan tahtomalla tavalla, mutta niin kuin se, eikä myöskään Jumalaa, mutta niin kuin usko Herran Jeesukseen sitten alkaa kasvattaa siihen. Mutta se, niin kuin se kaiken rakkauden niin kuin ensimmäinen ja suurin kohde tulee olla Jumala. Sitä kautta ihminen sitten oppii niin kuin rakastamaan oikein myös kaikkea muuta. Ja sitten, miten tämä Jumalan laki on sitten ollut niin kuin aina voimassa, niin mä näen sillä, että Jumalan laki on ollut niin kuin aina ihan alusta saakka voimassa, ja että tällä Jumalan lailla tarkoitetaan sitten 10 käskyä. Ja tämä on, katsotaan hieman tätä, kun mun mielestä tämä on tärkeää ymmärtää nykyaikana, kun tästä on kaikenlaista niin kuin näkemystä siitä, että mitkä ne käskyt on nyt voimassa ja mikä on nyt Jumalan laki ja sillä tavalla. Niin, esimerkiksi ensimmäisessä Mooseksen kirjassa luvussa 26, niin kun Jumala siinä puhui Iisakin isästä Abrahamista, niin siinä Jumala sanoo, että sen tähden, että Abraham kuuli minua ja noudatti, mitä minä noudatettavaksi annoin, minun käskyjäni, säädöksiä ja opetuksiani, niin sen takia niin Jumala armahti ja siunasi Abrahamia, koska Abraham kuuli sitä, mitä Jumala oli niin säätänyt. Ja tuossa on tuo käskyjäni, ja niin sana on sama sana, joka on siinä, kun Jumala antaa käskyt Moosekselle siellä ilmestysvuorolla, ja sitten tuo opetuksiani sana on se Toora-sana, eli tämä Jumalan lakia tarkoittavaa sanaa. Ja sitten niin kuin tuossa toisessa Mooseksen kirjassa luvussa 24, kun Herra sanoi Moosekselle, nouse minun tyköni vuorelle ja ole siellä, niin minä annan sinulle kivitaulut ynnä lain ja käskyt, jotka minä olen kirjoittanut heille opetukseksi. Niin nimenomaan tässä kohdassa, niin alkutekstissä, niin tuo lakisana on tuo sama, mitä niin kuin Abraham piti. Niin tästä me voidaan niin kuin nähdä seulottuvuus, että Abraham eli jo sen lain mukaan, minkä sitten Jumala antoi Moosekselle myöhemmin, sillä kun Jumala kirjoitti omalla sormellansa niihin kivitauluihin ne 10 käskyä. Niin Abraham oli jo ennen sitä tapahtumaa, kauan ennen sitä tapahtumaa, myöskin elänyt sen mukaan, niin tässä tulee se ulottuvuus, että tämä Jumalan laki on ollut voimassa jo ennen kuin se Jumala kirjoitti omalla sormellaan niitä 10 käskyä niihin kivitauluihin. Ja esimerkiksi sitten tuo, me nähdään, että kun Israelin kansa vaelsi siellä Egyptiin erämaassa, kun he lähti sieltä Egyptin pakkosiirtolaisuudesta pois silloin, niin Mooses käski heidän pitää sapaattia jo silloin siellä erämaassa ennen kuin tuli se tapahtuma, että Mooses nousi sinne vuorelle ja Jumala antoi hänelle lain. Niin sitä ennen jo niin he piti sapaattia, koska niin nämä 10 käskyä on se Jumalan iankaikkinen laki. Ja sitten semmoinen mielenkiintoinen ulottuvuus, että silloin kun Mooses puhuu Jumalan kanssa siellä vuorella, Siinain vuorella, kun Jumala antoi lain Moosekselle, niin Jumala tosiaan itse kirjoitti omalla sormellaan ne 10 käskyä niihin kivitauluihin. Mutta sitten Mooses kirjoitti tähän lain kirjaan ne reilu 600 vanhan liiton Israelin kansalle annettua käskyä. Ja sitten se 10 käskyä, eli ne kivitaulut, laitettiin lain arkkiin, jota sanotaan myös liiton arkiksi. Mutta ne muut käskyt, jotka Mooses kirjoitti lain kirjaan, niin laitettiin sinne
lainarkin sivulle. Eli ne ei ollut siellä lainarkin sisällä, vaan oli siellä sivulla. Tämä on muun muassa tärkeä ulottuvuus, koska se sitten siihen lainarkin päällä, siinä oli semmoinen armoistuin. Ja se lainarkki oli täällä Jerusalemin temppelin kaikkein pyhimmässä. Ja Jumala puhui sen armoistuimen päältä ja ilmestyi ja puhui sen niin kuin armoistuimen päältä, eli lainarkin päältä. Niin tämä on mun mielestä semmoinen tärkeä ulottuvuus ja semmoinen tietyllä tavalla semmoinen vertauskuva, joka tulee kohta tarkemmin esille. Ja sitten se oli tärkeää, että silloin kun vanhan liiton aikana Israelin kansa, niin Israelin kansa sai sillä lailla synnit anteeksi vanhan liiton aikana, että kerran vuodessa ylimmäinen pappi meni sinne Jerusalemin temppelin kaikkein pyhimpään, jossa oli se Herran liitonarkki. Ja sen piti sitten pirskottaa syntiuhrin verta sen armoistumen päälle 7 kertaa. Niin sitä kautta niin kuin tämä Israelin kansa sai synnit anteeksi vanhan liiton aikana. Ja sitten Raamattu sanoo roomalaiskirjeessä, että Jumala on asettanut niin kuin Jeesuksen, eli Kristuksen armoistuimeksi uskon kautta hänen verensä. Eli nyt Uuden liiton aikana Herra Jeesus on niin kuin Jumalan armoistuin. Ja mehän tiedetään, että kun Jeesus oli siellä Golgatan keskimmäisellä ristillä, niin hän oli ihan veren tahrima. Ja sillä lailla, että Jeesuksen veri vuosi syntisten tähden, koska Jeesus otti kaikkien maailman ihmisten synnit päällensä ja kärsi niiden tähden, niin se vanhan liiton tuo se on niin kuin esikuvaa se, että siinä vanhassa liitossa saatiin anteeksi sillä lailla synnit, että sen armoistumen päälle pirskutettiin syntiuhrin verta, kun sitten Jeesus kertakaikkisesti yhden ainoan kerran kuoli Golgatan keskimmäisellä ristillä ja vuosi verta siellä ja hän on niin kuin Uuden liiton armoistuin. Siinä toteutuu niin kuin täydellisesti se vanhan liiton niin kuin esikuvallisuus tässä Jeesuksen syntiuhrissa. Ja siinä on mun mielestä semmoinen ulottuvuus sitten kanssa, että kun se Jumala puhui sen armoistuimen päältä vanhan liiton aikana, niin vain tämän Jeesuksen sanan kautta oikeastaan niin kuin Jumalan sana tulee eläväksi myös tässä Uuden liiton ajassa. Että me ei voida ymmärtää raamattua oikein, jos ei me uskota Jeesuksen, niin kuin Raamattu opettaa, ja sitä kautta saada Jumalan pyhää henkeä, joka rupeaa sitten aukaisemaan ja opettamaan meille tätä sanaa. Ja pyhä henkihän kirkastaa aina Jeesusta. Niin Jeesuksen kautta tämä Jumalan sana tulee eläväksi, samalla kuin se Jumala puhui sen armoistuimen päältä, koska Jeesus on tämä todellinen armoistuin. Ja sitten niin kuin Raamattu sanoo myös, että esimerkiksi israelilaisista, että he on niin kuin paatuneita tälläkin hetkellä ja tänäkin päivänä, ja heillä on niin kuin peite kasvoilla vanhan liiton kirjoituksia luettaessa, ja se pysyy poistamatta, sillä vasta Kristuksessa se katoaa se peite heidän kasvoilta. Ja kun heidän sydämensä kääntyy niin kuin Herran tyköön, niin se peite otetaan pois. Eli Jeesuksessa niin kuin Jumalan sana tulee eläväksi vain Jeesuksen kautta, koska Jeesus on niin kuin tie, totuus ja elämä ja Jumalan armo. Niin kuin Mooseksen kautta tuli niin kuin laki, mutta Jumalan niin kuin armo, rakkaus ja totuus tulee niin kuin Jeesuksen kautta. Ja sitten Paavali sanoo ensimmäisessä korinttolaiskirjassa luvussa 9 näin, että olen ollut juutalaiselle ikään kuin juutalainen voittaakseni juutalaisia, lainalaiselle ikään kuin lainalainen, vaikka itse en ole lainalainen, voittaakseni lainalaiset. Ilman lakia oleville ikään kuin olisin ilman lakia, vaikka en ole ilman Jumalan lakia, vaan olen Kristuksen laissa, voittaakseni ne, jotka ovat ilman lakia. Eli
Paavali toteaa tässä, että hän ei ole ilman lakia, vaan hän on Kristuksen laissa. Ja tässä nyt tulee se ulottuvuus, että tämä laki on siinä muuttuneessa tilassa, niin kuin mä aluksi luin, että pappeuden muuttuessa tapahtuu myös lainmuutos. Elikkä silloin, kun Jeesus kuoli Golgatan keskimmäisellä ristillä, niin se Jerusalemin temppelin esirippu repesi ylhäältä alas asti sen merkiksi, että tämä vanhan liiton järjestys kumoutui siinä. Ja silloin tapahtui tämä, että tämä pappeus muuttui. Aaronin järjestys korvautui tällä Melkisedekin järjestyksellä. Ja tapahtui tämä lainmuutos, eli vanha liitto kumoutui ja tuli Kristuksen laki astui voimaan. Ja tässä Kristuksen laissa on tietenkin voimassa nämä Jumalan 10 käskyä, niin kuin Raamattu opettaa esimerkiksi roomalaiskirjan luvussa 13, että sillä joka toistansa rakastaa, se on lain täyttänyt, sillä nämä älä tee huorin, älä tapa, älä varasta, älä himoitse ja mikä muu käsky tahansa, niin sisältyvät kaikki tähän sanaan. Rakasta lähimmäistäsi niin kuin itseäsi. Rakkaus ei tee lähimmäiselle mitään pahaa, sen tähden rakkaus on lain täyttymys. Elikkä mä uskon niin, että tässä niin kuin Kristuksen laissa on nämä 10 Jumalan käskyä voimassa. Ja sitten kaikki ne käskyt, jotka uusi liitto opettaa ja vahvistaa, niin ne on voimassa tässä Kristuksen laissa. Ja sitten tämä Kristuksen, eli kaikki ne on kumoutuneet, ne vanhan liiton semmoiset niin kuin ne käskyt, jotka oli siellä lain kirjassa. Esimerkiksi kun Jumala oli langettanut esim. Kuolemanrangaistuksia siitä, että jos teki huorin tai jos sapaattina ei noudattanut niitä sapaattikäskyjä, niin sieltäkin tuli kuolemanrangaistus niille. Ne on kaikki kumoutunut. Ne kumoutui siihen Jeesuksen ristikuolemaan. Ja niin kuin 10 käskyssä ei ole yhtään kuolemanrangaistusta, ei sisälly niihin. Vaan ne, mutta 10 käskyä sitten sisältyy taas siihen rakkauden kaksoiskäskyyn, joka katsottiin tuossa äskettäin, se, että rakasta Jumalaa kaikesta mielestäsi ja sitten lähimmäistäsi niin kuin itseäsi, eli tämä on tämä rakkauden kaksoiskäsky, niin 10 käskyä tässä sisältyy näihin sillä tavalla, että ne ensimmäiset 4 käskyä koskee niin kuin Jumalan ja niin kuin ihmisen välistä suhdetta ja sitten 6 viimeistä käskyä koskee ihmisen ja lähimmäisen välistä suhdetta. Niin sillä tavalla niin niissä 2 käskyssä niin riippuu kaikki laki ja profeetat. Ja sitten se, kun me uskotaan niin Jeesukseen, niin Raamattu opettaa, niin Raamattu opettaa silloin, että me saadaan Jumalan pyhä henki. Vanhassa liitossa tätä Jumalan pyhä henkeä ei saatu asumaan sydämeen samalla kuin uudessa liitossa, koska vasta Jeesus meni isääntykö, niin Jeesus lähetti sitten Jumalan pyhän hengen. Ja Jumalan pyhä henki sitten opettaa ja neuvoo meitä elämään Jumalan tahdon mukaan. Ja niin kuin se Toora, eli lakisana, sen niin kuin, sillä on 3 eri merkitystä, opetus, neuvo ja laki. Ja just isä, että se opetus ja neuvo on ne suurimmat merkityksille tälle lakisanalle. Se lakimerkitys on se pienin merkitys sillä sanalla. Ja Jumalan pyhän hengen tehtävä on niin kuin opettaa sitten meitä elämään sen Jumalan sanan opetuksen ja lain mukaan. Ja niin kuin roomalaiskirjassa sanotaan, että Jumalan rakkaus on vuodatettu meidän sydämimme pyhän hengen kautta, joka on meille annettu. Eli Jumala sitten, kun ihminen uskoo Herran Jeesuksen, niin kuin Raamattu opettaa, niin Jumalan rakkaus vuodatetaan sen pyhän hengen kautta sen ihmisen sydämeen. Ja sitten filippiläiskirjassa sanotaan, että Jumala on se, joka teissä vaikuttaa sekä tahtomisen että tekemisen, että hänen hyvä tahtonsa tapahtuu. Siinä on semmoinen ulottuvuus sitten, että kun me uskotaan Jeesukseen, niin pyhän hengen kautta, kun se Jumalan rakkaus tulee meihin, niin se Jumala rupeaa vaikuttaa sitä tahtomista ja tekemistä. Että tämä uuden liiton uskova elämä ei ole semmoista niin kuin ihmisen omasta lihasta lähtevää ponnistelua, vaan se on Jumalan tekoa ihmisessä, kun usko Jeesukseenkin on Jumalan armoa ja Jumalan lahjaa ihmiselle Raamatun mukaan. Kun me pelastutaan ainoastaan uskosta Jeesukseen. Se on Jumalan lahja semmoiselle ihmiselle, joka kuulee Jumalan sanaa ja nöyrtyy niin kuin siinä Jumalan sanan eessä, niin sitten Jumala antaa semmoiselle ihmiselle uskon
Jeesuksen usko tulee semmoisen ihmisen, niin kuin Raamattu sanoo, että se on niin kuin Jeesuksen usko, joka tulee sen ihmisen sisälle silloin, kun se Pyhä Henki tulee. Koska isä ja poika tulee niin kuin Raamatun mukaan asumaan Pyhässä Hengessä semmoisen ihmisen sydämme. Ja Uuden liiton Jumalan temppeleitä on niin kuin kaikki uskovat, Jeesukseen uskovat ihmiset. Niin siinä mielessä tämä usko niin kuin Jeesukseen, se ei ole mitään uskonnollisuutta, koska me ei niin kuin uskon tekojen kautta pyritä niin kuin pelastamaan itseämme, vaan me paremminkin uskosta Jeesukseen eletään uskon kuuliaisuudessa Jumalan tahdon mukaan. Eli ne meidän teot, ne on tämmöisiä rakkauden tekoja, jotka lähtee uskon kuuliaisuudesta Jumalaa ja Jumalan sanaa kohtaan, mutta me ei pyritä pelastamaan itseämme niillä teoilla, koska me ei voida pelastaa itseämme Jumalan teoilla. Vaan me vaan osoitetaan uskon kuuliaisuutta, koska Jumala on pelastanut meidät niin kuin Jeesuksen armon kautta. Niin sitten, niin tässä on tämmöinen ulottuvuus, että tämä Kristuksen laki, mä en tiedä, kun mä selittää tätä niin selkeästi, mutta se justiinsa, että siinä on tietyllä tavalla vähän niin kuin kaksi semmoista ulottuvuutta. Siinä on Kristuksen laki asettaa semmoiset rajat, niin kuin, että älä varasta, älä tee huorin, älä tapaa ja niin edelleen. Se asettaa ne tietyt rajat, mutta sen kautta me myös osoitetaan sitten rakkautta Jumalaa kohtaan, koska se opettaa meitä ja neuvoo meitä rakastaa Jumalaa ja lähimmäisiä. Eli se on semmoinen mahtava asia, se Kristuksen laki. Koska Pyhä Henki vahvistaa ja antaa meille voimaa elää sen mukaan. Ja niin kuin Raamattu sanoo, että rakkaus Jumala on se, että me pidämme hänen käskynsä ja hänen käskynsä eivät tule raskaat. Ne ei ole raskaat silloin, kun me siinä Jumalan rakkaudessa ja Pyhä Hengen voimassa saadaan elää Jumalan tahdon ja lain mukaan. Eli uskovat ei ole lain alla, ei tietenkään, koska lain alla oleminen tarkoittaa sitä, että me ensinnäkin me luultaisiin, että vanha liitto olisi voimassa, mutta kun se ei ole voimassa, ne on kumoutuneet ne vanha liitto yli 600 käskyä. Eikä me koideta pelastaa itseämme käskyjä, käskyjä pitämällä, että me niin yritettäisiin täyttää Jumalan lakia. Se olisi laaja-alla olemista. Vaan me ollaan niin Jumalan armon kautta vapaita tuosta lainalla olemisesta, mutta me ei olla vapaita kumminkaan sillain kristuksenlaista, että me elettäisiin täysin ilman lakia, koska silloin me oltaisiin laittomuudessa, jos ei olisi lakia ollenkaan. On olemassa Jumalan laki, ja se on myös kristityillä tämä Kristuksen laki, mutta se on semmoinen, jonka kautta me saadaan niin kuin osoittaa rakkautta Jumalaa kohtaan, ja ne ei ole raskat ne käskyt, vaan ne on ihana pitää, koska sitä kautta niin kuin Jumala rakastaa meitä, ja me saadaan rakastaa Jumalaa, ja se Pyhän Hengen voimassa, tämä Jumalan niin lain mukaan. Ja mä uskon, että tämä Jumalan laki on voimassa myös tuolla Uudessa Jerusalemissa sitten tuota niin iankaikkisuudessa. Niin tässä oli tämmöisiä ulottuvuuksia tästä. Tuleeko minkälaisia kysymyksiä ja semmoisia niin mielipiteitä tästä, niin voidaan vaihtaa, niin se ehkä selkeyttäisi sitten, jos jollakin jäi ihmetyttää vähän, mitä mä sanon. Tämä ei välttämättä ole niin selkeä aihe, mutta on aika vaativa aihe tämä Jumalan lakiaihe. Mutta on tätä tullut tutkiskeltua muutama vuosi, ja Petriltä mä oon paljon oppinut tästä aihepiiristä, että